45-49 sarja sinne radalle numero 1. Anu Kivelä, rata 2. Heidi Hassinen, rata 3. Katri Ladus, rata 4. Päivi Botas, rata 5. Tia Laipai ja rata 6. Tiina Paananen. Ja minuutti 20. Naiset 45-49 ensimmäinen erä. Ja se on myös ainoa erä tässä ikäryhmässä. Sitten mennään lujaa. 5, 3, 2, 1. Go! Ja näin on 15 liikkeellä. Rata 1 Anulla 40 metriä täyteen. Siinä radalla 2. Anulla myös on 300 enää jäljellä. 520 jäädä radalla 1. Rattuu. Nyt se. Ja sieltä rada 2 Heidi ja rata 3 Katri. Ja radalta 5 Tiia. Kaikki 3 yhtä aikaa. Käsimailla sentaasiin. Hän oli se 25 kappaletta. 4,5 minuuttia työstettyillä Heidi. Radalta 2. On siirtynyt johtoon, radalta 3 Katri. Ei kauhean kaukana, mutta myös rattaa 1 Anu. Kovavauksia laittaa painanutta 4 Päivi. Ja sieltä Heidi ensimmäisenä radalta 2. Seuraa. Ja missä kohtaa Anu irtaantuu kiitolehdestä. Paljon ei ole jäljellä. Ja rata 2 Heidi viimeistä hiihtoosuutta ensimmäisenä. Sen kimppuun. Ja kuka seuraa Heidiä? Ja se on rata 3 Katri. Viimeinen 50 metriä Heidillä jäljellä. Radalla 2 Anulla 260 metriä. Katrilla rata 3 310, eli siinäkin mennään viimeistä sattua. Viimeinen 2 minuuttia on käynnissä. Minuutti 50. Ja katsotaan, että mikä on se voittoaika. Heidi painaa radalla 2 ihmisiä. Käsipainitten kaksia. Kuka seuraa kakkosena. Ja seuraava 3 Katri. Ja sitten Ylikertia on Lauralla 20 ja 1. 5 minuuttia mennään, hei naiset. 10 sekkaa. 3, 2, 1 ja 7. Ja nyt on pyössä. Hyvin menee! Toinen nousee sieltä. Ja sitten vielä 1. Tule. Tullaan. Mukki seuraa. Seuraavana perässä. Toisen kaulia täyteen. Näin. Kokeillaan korkeudelle. Jalkaremmit ja Anttunen ja Hekkelin merkki. 70. Radalta 3 Katrilahteen.
Mut 5. Ja siellä on 5. Mia painaa ja menee ensimmäistä toista. Lisällä vielä ulkopuolella ja sitten pääsee ykkösken kimppuun. Naisten, niin täällä on kolmas peli. Viimeiset naiset ja Jukka Aikonen. 2 minuuttia aikaa nostaa, 2 minuuttia aikaa meidän pelispressiä tai noutaa. Lisällä vielä 1, täällä on 2, tulee. Ja se oli siinä. Kaikki naiset kouluhommista. Ja myös toisella puolella Anu otti vielä sen. Heistä Vitoinen. No nyt vielä. Ohjelmuhjattajat kyllä täytyy sanoa. Etukyyn kolmantiin. No niin, ja sitten Tulee! Rata 1 Puutalotti, Marjo Kekuri, Rata 3, Iida Mikkola, Rata 3, 2, 1, go! Ja sitten Rata 2, Marjolla 10, Rata 5, täällä toisella puolella heillä ensimmäisen liikkeen tekee. Viimeinen 15 sekkaa. 10. 5, 3, 2, 1 ja 7. Siinä oli. Ja sitten tämä puhuja vielä 90 kippuun. Tulee sieltä kohdassa. Ruokaikoista Rata 1. Naisen go! No niin nopeesti nyt. No niin ja suoraan sinne. Alle 1,5 minuuttia enää. Ei heitä heti. Heti nyt. Pane huitale ne nopeasti. Ei ole liikkeessä koko ajan vaan 5, 3, 2, Nopeasti ne nyt. 7. Nuori
Kyllä voimia. Ja tässä vielä huomataan, että Isa ei ole keskenään. Radalla järjestä. Näin. 3, 2, 1, go! Rada utan nu, röster 25. Ja valmiuksien kiinnostaa radalla 25. Patrick radalla 3 Tousmaa ja Palmeen Eikin radalla 2 Tousmaa ja joten siellä radalla 3 Patrick radalla 4 Päivi. Ensimmäisenä on viimeistelemässä toisen kierrosta. Vai sitten käy tuleva. Heistä on radalla 2. Ollaan kierroksella numero 3. Eivi. Sinnekin on hyvä päästä. Ja viimeinen 2 minuuttia käynnistä. Alle puolitoista minuuttia, minuutti 20. Ja Päivillä on vielä yksi kierros jäljellä. Toinen siellä. Minuutti käynnistä. Enää 1 minuutti, alle 60 sekkaa. Loppukirja täytyy alkaa miten vaan. Varmasti tuntuu ravassa niitä 10 minuuttia. Ei mitään, alkaa mennä paha.